Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään meillä on selviytyjät Kannelmäki. 24H Kannelmäen. Oisko mitään? Tiedätkö mitä mä oon aina miettinyt? Et kun me kuvataan hyvin useasti videot silleen, että jos on sun video, niin sä kuvaat videolla mua. Tai siis tiedätkö, että mikä siinä niinku, että eikö se kannattaisi mennä silleen, että jos me kuvataan mun kanavalle video, niin sä pidät kameraa, tiedätkö, sä kuvaat mua. Mutta se on niinku, loppujen lopuksi sun videot on mun videoita ja mun videot on sun videoita. Ai niin jaapa. Vaihdetaan vaan joo. Tossa on Miku sun mailat. No niin muuten on. Pitkään. No niin, vitsi. Eli tosiaan ei olla Kannelmäessä 24 tuntia. Se tulee ehkä joskus myöhemmin sitten. Tämä video on itse asiassa toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Tafferin kanssa. Me Mikun viime videossa luvattiin, että jos me saadaan 1000 ääntä tässä Snack Battle -äänestyksessä, niin me lyödään Rentsillä 1000 palloa. Ja hauskahan tässä on se, että me ei oltu edes... Ei oltu julkaistu edes sitä, videoja. Sitä videoa ei oltu edes julkaistu ja se 1000 ääntä meni. Nyt meillä on ääniä 2571. Joo. Ja ei olla tällä hetkellä kärjessä, mutta se ei ole muuten vieläkään julkaistu sitä mun videota. Vaiheessa, kun me kuvataan. Jee, totta! No joo. Mut se tulee. Me ollaan täällä Paloheinän Golf Rangeillä. Täällä mahtava henkilökunta halusi sponsoroida meille nämä pallot tähän videoon. Mä haluan tähän lisätä vielä sen, että mähän tosiaan tossa siis toissapäivänä mursin mun jalkani, mun nilkkani, tai oikeastaan mun niinku nilkan nivelsiteen jostain kiinnityskohdasta, jostain luusta lähti pieni biitti. Ja se on todella turvannut, tossa on muutama kuva siitä. Ja kyllä. Et sä ottanut rokotteenkin just eilen? Mä otin eilen itse asiassa rokotteen ja mulla on siis... Joo, ja mulla on olkapää ihan tajuttoman kipeä. Siitä mä en saanut hammastahanaa meidän peilikaapista. Mä en tiedä oikeesti mitä tästä tulee. Mulla oli aamu todella kipeä pää ja pikkusen semmonen lämpöfiilis. Mut videot on tehtävä. No lupauksia, otta lupauksia. Ja, ja tämän takia muistakaa äänestää meitä. Mitä enemmän tulee ääniä, niin me tehdään tyhmempi juttu. Et seuraavaksi, mikäs meidän rajapyykki on? Jos me saadaan 6000 ääntä tässä Tafferin Snack Battlessa, mistä päästään äänestää tuolta linkistä, descriptionista, niin me ryömitään. Siis kyllä me siis ryömitään. Ei me kontata, vaan me ryömitään. Meidät se niinku tälleen? Noin. Ei me tetsaamalla. Tetsaamalla? Siis mähän kuolen siihen. Mä oon koko ajan kello, että me kontataan. No, lentokenttä päättää. Tiedätkö, kuin rankkaa se olisi vaikka vetää tää reitti niinku tosta niin, tuohon? Niin, ja kun toi on vielä tommoset nurtsia, kivaa. Yes. Mut tosiaan 6000 ääntä, niin me tetsataan kautta ryömitään lentokenttä päästä päähän. Ja itse asiassa siinä... Tehdäänkö sille puoleen väliin tetsataan, sit saa kontataan? Ei! Elikkä tästä päivästä, kun tämä video on ulkona, niin viikko eteenpäin on aikaa äänestää. Siinä viimeisessä videossa, missä me sitten ryömitään lentokenttä päästä päähän, meillä on vielä yksi juttu. No riippuu, voi olla, että tulee kaksikin. Ei tiedä. Eli käykää äänestämässä, arvostetaan tosi paljon ja sillä te voitte vaikuttaa ja sillä te saatte meidät myös tekemään näitä juttuja. Lähdetään lyömään oikeasti niitä palloja. 50 palloa tulee. Eli tossa on niinku normisetti. Se on 50. Eli tosiaan tossa on se normisetti, 50 palloa, mitä tosta tulee. Ja tossa on sit meidän setti. Mun perus rentsisetti. Siinä on 1000 palloa. Jaksaks mä edes nostaa? Nyt vähän painaa. Uhuh. Ei muista vähän olla. Noitten jälkeen on kyllä pieni haula. Oh. Näytät mulle, kun sä lyöt yhden pallon. Kuinka rentsisti? Nyt se osuu mua päähän. Yksi pallo. Siellä on enää 1001 palloa jäljellä. 999. Ei kun 1001, koska mä otin tosta kaksi ekstraa. Ai niin. Mä ihan rikki, mä laittoin vittu. Pitäisikö ottaa jotkut lämpät? Nyt on kyllä pakko sanoa, että mua oikeesti kuumottaa, koska kun mä en pysty tota nilkkaa sivusuunnassa kääntämään.
ja tässä kuitenkin pitäisi pystyä kääntämään. Niin mä en tiedä yhtään mitä tästä tulee. Mä en oo siis muutenkaan niinku mikään golfaaja. Mä oon käynyt Reintsillä ehkä 5 kertaa elämässäni ja yhden jonkun lyhyen golfkurssin. Niin. No niin. Osu. Revähti olka. Mä en oikeesti saa tätä kättä, kun mulla otin sen rokotteen, niin mä en saa tätä nostettua. Ai ei, ai. Petty tämpärit pois. Se oli oikeesti aika minttinen lyönti. Ei muuta kuin siitä. Näytti, että sä olisit ollut vähän veli Kiipolissa. Ei, kyllä mä ihan suunnittelin tän. Mennä vaikka siihen. Päivällä pääsee liikkeen. Ei näitä kyllä saa jäädä ihastelemaan. Saat sormi, mihin sä haluisit? Mä pelaan väärän puolen. Olisiko toi lippu? Sehän on niinku vaan tässä. Sit kun sä niinku opit tän homman, niin se on vaan niinku perstuntuma. Ja sieltä sit tähtää. Joo. Siellä kaikki golf-ammattilaiset nyt on kommenteissa ihan hiilenä. No mut muista, että ottaa masa elämän 4 kertaa rangeet. Oli mun tää aika hyvä. Laske tota tohon ja sit lyö siitä. Samanlainen. Hetkonen, pitäisikö äijä lähteä rundille mukaan? En tiedä. Ihan hyvin, jos niinku miettii, että tämä ei ekaa kertaa hybridillä. 150. Se oli vielä 150 merkki. Ihan sama. Annappa mulle tästä kotskiyritystä. Tähän tuli semmonen jäbä, että moro, et naureskelet. Irtoisko pari palloa? Ja mä niinku nauroin vaan silleen. Mä olin silleen, hää joo. Et mä luulin, että se tuli niinku heittää läppää samaa mitä noin jotkut muut, että kun meillä on noit palloja niin paljon. Mut mä en tajunnu, että se ihan oikeesti oli silleen, että kun ei viittes huonoa lyöntiä lopettaa, että irtoisiko 2 palloa. Mut tässä on vaan mihkeet se, että niinku, jos meillä ei olisi ollut niitä 2 ylimääräistä tossa, niin vaikka meillä on noit tosta 1000, mä sanon, niin sorry. Ei tavallaan olisi irronnut. Siis uskokaa pois, mut toi menossa sun mua otsaa toi pallo. Miksikö mä en oo lyönyt tolleen ennii? Okei. Kyllä mä saan sen, toi vaan sattuu peukalla, mut se varmaan aukeaa kohta. Hyvän näkönen. Ja sit yks minttunen. Yes. Minttinen. Tää on hyvän tuntunen driveri. Ei nää palloja kyllä nyt niinku, no onhan noit nyt on noin puolet melkein vielä ja sit tossa on meillä noi setit, mut kyllä tää rupee niinku hyvältä näyttää pikkuhiljaa. Kyllä.
Kato, kun mä vedän samat sun omaa. Tässä on niinku täydellinen oikea oppinen lyönti. Oi. Lämäri tulee. Te, jotka olette ollut golfaa Mikunkaan, niin voisipa luottaa siihen noin paljon? Siis ei niinku kroppa tuu enää mukana. Break. Viime lyö. Itse asiassa tässä toka lippu tuo vasemmalla. Tuo keskellä. Joo, just. Ihan rikki. Jep. Mä oon ihan normikierroksenkin jälkeen, mitä mulla on 125 keskiarvolla. Minäkin. Ei oo paha enää. Mä lasken monta mulla on tässä. 83. Se on 100 palloa, pitäis lopettaa tää homma. Niin. Ai 100 palloa. Joo, katsotaan, sä rupeat puristamaan sitä mailaa ja jep. Meneminen sattuu. Ja meillä on tässä me ollaan 1000 lyöty. Niin. Tää on hyvä tommonen salitreeni. Sano vaan mihin lyödään, niin me lyödään. Joo, tästä lähtee. Sano mihin lyödään tonne satasen kyltä. Sändille, okei. No Nilkka Murtunen. Mitäs sä teet täällä siis? Yritän vetää sipsin päältä yhtä golfpalloa. Mä en saa tätä tähän sipsin päälle. Tähän on jo ihan oma duuninsa. Siis tää? Kaveri sanoi, että et saa lyötyä. Aika lähellä. Oli joo, tosi lähellä. Ei, mutta kun se oli toppi, niin mä asuin siihen sipsin päälle. Niin, ei kun tuohon pallon päälle, niin se niinku... En varmaan saakka. Haluatko lyödä tiiltä silleen, että se on mun suussa se tiil? Joo. Sieltä lähtee äijä viimeinen. Ei mitään paineita. Tää on vähän niinku onnistuttava. No sehän onnistui. Ai himo. Se oli hännissä se. Me tehtiin tää! Ei, kyllä mä autan sua. Et auta, mä en halua. Mä en oikeesti halua. Mulla on vaan noin. Trenkorin saanko vielä pari? Ihan vaan 5 tästä. No, se oli kyllä hunttia just sinne, minne stanssi oli. Onks vika? Viimeinen! Ai että. Aika hyvä lopetus itse asiassa. Hei. Tein pienen pränkin. Nyt on 1000 palloa lätkitty. Paikat on hellänä. Kädet on rakoilla. Joo, sit peukalot ja tiedätkö, oudot paikat. Jep, mulla on, no ei ne nyt näy tässä näin, mutta mulla on ihan rakoilla tossa kädet ja 15 laastaria eri puolilla. 25 tikkiä, 16 avohaavaa, yksi maha leikkaus. Joo, ja yksi murtunut nilkka. Kiitos tässä vaiheessa teille kaikille, että olette äänestänyt. Itse asiassa tuossa videon alussa sanottiin tuo äänimäärä, mutta nyt saatiin vielä tämän videon lopussa toinen äänimäärä. Se oli 3071 ääntä, mitä meillä on tällä hetkellä. Ja mikään video ei ole vielä julkinen. Sehän tässä on nyt, meidän pitää julkaista eka sen video, missä me kehotetaan äänestää. Niin ja sitten tämä video, missä on äänestetty, että saadaan 1000 palloa. Ja nyt sitten
Jep, eli te olette aika hyvillä, teillä on niinku hyvä sauma saada meidät nyt vielä niinku ryömiin siellä lentokentällä. Nyt kun käytte vielä, painaa meille sen äänen tuolta descriptionin linkistä. Ja lähettäkää vaikka perhechatteihin, mut iso kiitos. Se olisi ollut älyttömän iso juttu meille. Se ja olisi, sit jep. Mä haluun sipsin kauppoihin, että se jää. Mäkin haluan, että se jää sinne kauppoihin. Ja onhan se nyt vaan niinku rehellisesti vaan myönnettävä, että onhan meillä nyt se paras. Siis niin, käsi sydämellä, mä voin sanoa, että mun mielestä, meidän maku on mun mielestä paras. Mutta nämä on makujuttuja, ei voi väittää, tiedätkö, että joku tykkää maissista, joku paprikasta, joku lime drizzlesta, ei tiedä. Drizzlesta. Se siis... Varmaan, oi vittu, tää nyt menee. Joo, me lähdetään nytten tästä lätkimään. Kiitos, että katsoitte videon ja muistakaa nyt vielä kerran käydä. Joo, nähdään. Kiitos, poro. Somet löytyy alhaalta. Jättimäinen kiitos vielä Hannalle, Lauralle, koko Paloheinän golfin henkilökunnalle. Ihan mahtavat päästiin suorittaa. Kyllä. Painakaa peukku videolle ja heittäkää kommentteihin, että kenen sipsi on paras. Me nähdään seuraavassa videossa sosiaalisesti. Moro.